vittu. Joku jätä! Vittu mä säikähin. Niin vitti. Saving. Mä lopetan. Mun nimi on Sitra ja tervetuloa uuden videon pariin. Tää on, eli nimi on Depart Prototype, joka on ilmeisesti aika helvetin pelottava peli. Aha, tää alkoi niinku heti tästä. Aika kirkasta, alright. Tää on aika hauskan näköne. Hyvännäköiset grafiikat on. Nyt tuli pimeätä, mä en näe mitään. Shoot. Jos on jotain valoa, mun on pakko mennä niin käytännössä valoa kohti, koska onks mä mennä kyykkyyn? En. Ja täällä on joku huone. Mitä? Ei. Okei. Okay. Otin jotain valoja vähän niinku syttymään. Tää on niinku... Mä en tiedä mikä toi on. Ehkä joku... En mä tiedä. En mä edes lähde arvailemaan mitä. Tossa on se huone, missä me äsken oltiin. Nyt tapahtui jotain. Jotain vettä tulee tai jotain, mä en tiedä. Tää portti aukes, okei. Okay. Tässä on ahdistavat nämä musiikit. Okei, okay, ase. Noni. Let's fucking go. Tää niinku... Kattokaa tätä kameraa. Miks mulla on ihan veriset kädet? Tuossa oli toi ovi. Shoot. Oi oi oi. Olipa hyvän kuulainen ase. Ei mitään. Jatketaan matkaa sitten. Lukossa. Vitsi, tästä niinku alkaa, tää niinku korreloituu niinku ihan oikeesti nyt vasta. En oo menossa tonne. Täällä on valoa. Tää näyttää kivemmalta paikalta. Joku ovi. Lukossa. Ja täällä on joku mesta. Näyttää täältä niinku vähän niinku joku poliisivarasto tai joku. Hei, tänne pääsee. Onks nää ovet auki? Ei saa auki. Oh my god, ihan oikeasti. Tonne pimeäseen vai? Okei, okay, täällä on ainakin jotain valoa. Onks ne jotain liekkejä? Ei. On joku valo. Niin perkelee. Niinku ihan oikeasti. Onks täällä niinku tehdä mitään? Ei voi. No vaan valo, tollanen turvavalo. Täällä on joku lamppu päällä. Ammoin sitä varmuuden vuoksi. Mä en tiedä, oliko se joku verkki. Olisiko tää niinku... Joo, tää on joku taskulamppu. Nyt tässä tuli jotenkin vielä niinku... helvetisti pelottavampi. Okei, se oli vaan tollanen. Oli joku tollanen maski. Saadaanko meidän maski? Voidaan blendaantua. Hyi helvetti. Mä en niinku... Miks mä pelaan? Miks mä otin näistä tällaista peliä? Joku juoksee! Vittu mä säikähin! No. Helvetti. No, se on varmaan sitten... jatkettava sinne suuntaan, mihin se saatana yrkki. Ei vitti. Saving. Jos tässä ei olisi one shotti, että noin tappaa yhdestä, niin... Helvetti, mä oikeesti, mä palattaa ihan saatanasti. Onko tällainen turvapaikka vielä tänne? Oliko täältä joku askeli äsken? Ei, ne oli varmaan muomia. Lukossa.
Vittu. This way. Kuuletteko te joku hengittää täällä? Mitä helvettiä? Shoot. Okay. Anybody here? Oh, fucking police officer, don't fuck with me. Täällä on pimeätä. Mennään reunaa pitkin. Koska... Ei. Tämä stressaa nyt ihan saatanasti. Niin kuin oikeasti. Psyyke ei kestä tätä. Jatketaan matkaa. Jää jumiin johonkin. Et jää jumiin nyt yhtään mihinkään. Tämä homma niinku muuttui ihan oikeasti paljon vakavammin jotenkin. Toi huusi kovaa muuta, että ei jää. Nyt avataan tää, niin sieltä tulee ihan just tulee joku. Okei. Okay. Mä sain sen avaimen, niin mun pitää varmaan... Luulisin, että mun pitää se johonkin käyttää. Eiku, oliko siellä oli se huone täällä? Joo, kyllä. Joo. This way. En oo menossa. Mä menen tänne. Ihan sama. Ai, vittu. Voi perse. Okei, tossa on joku ovi. Aukee. Vittu! Mua pelottaa, että tuolta tulee joku. Reloading. Kyllä se joku kolaa. Perkele. Niin käännetään rullaa. Nyt tulee joku jumpscare. Ei vielä. Eikä vielä. Nyt tuli ihan hiljasta. Voi vittu. Ei tässä voi juosta. Okei. Jos mä kuolen, niin mä en jatka tätä peliä. Mä en vaan jatka tätä peliä. Ihan oikeesti. Tuu. Tänne, saatana. Okei, mennään tänne ensin. Pelit niinku, miks nää niinku tehdään tälleen? Nää saatana pelit tehdään tälleen. Juokse vittu! Ei! Se oli siinä. Okei. Nyt mä en muista enää, missä mä oon.
Tai ei mulla mitään hajua enää, missä mä oon. Motherfucker! Ah! Tää käy... Itse tää käy mun psyykkeelle ihan oikeesti. Tää käy niin pahasti. Ah, siisti. Kaulaliina sulle ja... Ah. Hän rypettelee siinä, mutta... Mä oon sit hanging. Kato, siinä se naama saakeli. No, jatketaan reissua. Tästä tulee varmaan helvetin mielenkiintoinen reissu. Ainakin se kuoli nyt, toi tyyppi. Joten ei välttämättä ole nyt hätää. Tai en mä tiedä. Kuole, sotana! Vittu. En tiedä, mitä mä nyt tapaan ton. Lataa! Kuole! Niitä tulee joka suunnasta. Nyt saatana tapetaan ne. Ihan sama. Noni, missä sä olet nytten? Noi, eka kuoli. Let's go. Vittu, sieltä tuli joku pieni. Noni, tuu sieltä. Vittu, one shot, one kill. Brothers. Nyt se pieni tulee, Ammu! Miks se on ammu? Noni, nyt ollaan taas täällä huoneessa. Niillä on tällaiset naskit, saatana. Missä se pikkune on? Lataa! Lataa! Vitsi! Mä tiedän, mitä ne tekee, ja mun pitää vaan nyt jotenkin ennakoida. Vittu, kun mä en osu tällä aseella, saatan mihinkään. Noni, nyt lataa. Lataa. Okei. Sit lataa. Lataa. Pieni tulee. Noni. Let's go. No niin, toihan oli melkein jo tiukka kohta. Perkele. Nyt avataan tää. Mä olin ihan varma, että tää on niinku viimeinen kohta. Mä oon niin helvetti varma. Mä jotenkin ajattelin, että tää on näin lyhyt peli. Miks ei osa päähohtaa? Miks sulla on jotain niinku nahkahousut ja... Te ootte outoja kavereita. Ja niin outoja sällejä. Nyt tää portti aukes. Okei. Okay. Mä katon joka saatan. Vittu kuolee! Nyt loppuu se tanssiminen. Äijä kestää.
perkelee. Siinä oli loppu. Siinä oli loppu. Mitä vittu oikeasti? Täytyy myöntää, että tuo oli yksi pelottavimpi ihan oikeasti kokemuksia, niin kuin mitä on ollut. Joten oikeasti jättäkää tykkäys. Käykää tilaa kanava. Mun nimi on Siitra. Mä nähdään taas seuraavaksi parissa. Se on moi moi.